Tervehdys, minä olen Ramonotoni ja otetaan se äskeinen tehtävä uusiksi. Aha. Jaa, toimii tää. Joo, mä oon yrittänyt tehdä nyt. Joo, final battle is upon us. Toivottavasti sä et on mukana. Toi Worfi on nyt meinaa mokailu niin hemmetisti tässä. Se on ihan hyödytön tyyppi. Koko peli se. Mä oon meinaa yrittänyt nyt pari kertaa tätä jo tässä välissä. Ja ne meni niin persiilleen erilaisten pukien vuoksi ja sitten ihan vaan omien virheiden vuoksi, että ja nyt näköjään näppäimistö ei toimi muuta kuin osittain. Tää peli on ihan hemmetin pukinen. Tänään ainakin ollut varsin kiinni. Joo. No niin joo, sieltä tuli joku. Ei eskikään toimi. Tää on nyt niinkun. Onkohan se toi? Ei. Joo. Tää nyt pukaa niin paljon, että varmaan kannattaa lopettaa yrittäminen kohta. Vitsi. No niin. Joo, ja Worfia ammutaan. Mikä muu on uutta? Ja Worfia ammutaan. Joo, you are under attack. Kuoles pois. Nyt meinaa. Tää on mennyt niin hyvin tänään, että nyt vedetään tätä vaan tälläin. Jos pääsee jotenkin loppuun, niin hieno homma, mutta ei nyt hirveetä luottoa ole. No niin. I'm under attack. Oho. No en mä noita uskalla käyttää. Mutta kun sieltä tulee porukkaa. Mä en oo ihan varma reitistäkään enää. Joo, Worfiin osuu. Joo, mikäs on tilanne? Morfiin vähän hypospreitä. Ehkä se selviää tehtävän loppuun asti. Tää on ollut jotenkin niin ärsyttävä kenttä. Ja sit varsinkin yrittää tehdä nopeasti ja koko ajan tökkii homma, niin alkaa ärsyttää. Ei se mitään. Täytyy heittää tänne vähän näitä pikaseivejäkin. Se oli 1 minuutti 59 sekuntia. Täytyy ihan vaan sen takia sanoa, että muistais missä se save on. Kun ne menee mission timein mukaan aikajärjestykseen. Mitähän siellä tapahtuu? Aha. You are hit. Medical officer ready. Then medical officer voi vetää itteensä vähän. Oh shit. I'm under attack. Ai tuollakin on joku. Yes sir. Perhaps today is a good day to die. Nyt se multipass vittuun. Victory is ours. No, victory is ours.
Halt Worf, son of Moog, you are not welcome. Joo, näähän on nähty jo edellisessä videossa. Tosin, ne olis muuten ollut erilaiset nyt. Noniin, kaikki objektiivit suoritettu. Because of the efforts of the away team, Ambassador Worf, after analyzing the Warden handheld device, we discovered this. Otetaas vielä. Because of Commander Data's resourcefulness, we can track the exit ja minuutti 58. Täytyy tarkistaa meinaa. Mä olisin voinut tähän kyllä muuten heittää niitä epäonnistuneita yrityksiäkin, mitä mulla oli ne kaksi, mutta sanotaanko, että niissä saattoi olla muutama kirosana liikaa. Joo, en nääkään nyt kirosanavapaita nää muutkaan mun videot ole täysin, mutta en mä siihen pyrikään. Mä yritän vaan minimoida semmosen turhan. Perhaps today is a good day to multipassi mäkeen ja sinne. Victory is ours. No niin, nyt katsotaan. Halt Worf, son of Moog, you are not welcome here. Mitäs ne nyt sanoo? And what if you are wrong? I will take that chance. War may be at hand, and you have chosen to side with these Federation lapdogs. Katsotaan nyt se viimeinen lause vaan. Hold. Mikä Chancellor muuttuu? Martok will speak with you, Worf. However, your Federation escort must leave immediately while we contemplate their actions. We have lowered the shields, Federation soldiers. Joo, sitä puuttu vaan se yksi lause, että get back to your ship before we take vengeance for our fallen tovereista. Comrades. As you wish. Ei sitä ollut muokattu sen enempää. Energize. No niin, nyt se tehtävä on suoritettu täydellisesti. Because of the efforts of the away team, Ambassador Worf has convinced the Klingon. After analyzing the Warden handheld device, we discovered a discrete subspace frequency system. Joo. Eli sitten. Tämä oli tämmönen ehkä pikajakso, mä en tiedä paljonko tässä on äänitettynä, mutta joo. Se oli siinä ja kiitoksia katselemisesta ja se on Neural 7. Starfleet has been informed of our...